sopiva harjoite matkalle. Sanotaan, että elämäkin on niin kuin matka. Ja kiitos Herralle siitä, että hän on luvannut antaa sopivan avun sopivaan aikaan. Ja Jeesus sanoo, armossani on teille kyllin. Jumalan sanassa sanotaan, että ihminen on ruumis, sielu ja henki. Ja alussa annankin sinulle Jumalan sanasta sydämellesi tutkiskelemaksi, ihan niin kuin Mariakin tutkiskeli sydämessään Jumalan sanaa, niin luen sinullekin. Psalmista 139. Sillä sinä olet luonut minun munaskuuni. Sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Minä kiitän sinua siitä, että olen tehty ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi, Herra, ja sen minun sieluni kyllä tietää. Minun luuni eivät olleet sinulta salatut, kun minut salassa valmistettiin, kun minut tehtiin maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minut jo idussani. Minun päiväni olivat määrätyt ja kirjoitetut kaikki sinun kirjaasi, ennen kuin ainoatakaan niistä oli tullut. Mutta kuinka kalliit ovat minulle sinun ajatuksesi, Jumala, kuinka suuri on niiden luku. Jos minä tahtoisin ne lukea, olisi niitä enemmän kuin hiekan jyväsiä. Minä herään ja olen vielä sinun tykönäsi. Tutkiskele näitä asioita sydämessäsi ja saat tietää, että saat istua elämäsi tuolissasikin aivan vapautuneesta, sellaisena kuin olet. Koko ruumiillasi, koko ruumiin painollasi. Sanotaanhan, että ruumis on Pyhän Hengen temppeli. Lähtekäämme tutkiskelemaan, kuinka hienosti todella olemme tehtyjä. Laita kätesi polville. Ojenna itsesi oman mittaiseksi ja huomaa, miten palleakin avautuu ja saat vapaasti hengittää avoimesti. Anna kätesikin levätä todella polvillasi ja sitten annat liukua itsesi pitkin jalkojasi. Ja voit vaan ihmetellä, miten ihmeellisesti ne on tehty. Ja lähdet todellakin sivelemään ihan täältä jokaisen paikan. Voit pikkusen painaa reilummin, että tunnet oikein kosketuksesi. Ja hiljalleen tulet pitkin jalkojasi ylös ja ihan kuin piirrät itsesi samalla kaikki sinun rajasi. Rajojasi pitkin näin lähdet tulemaan kohti sydäntä. Ja samalla elvytät joka soluasi, kun sopivasti kosketat itseäsi niin, että kehosi uskaltaa rentoutua kosketuksesi alla. Ja lähdet tulemaan ihan tähän vatsankin kohdalle. Ja hellästi sitä koskettelet, onhan siellä herkkiä paikkoja. Ja sitten olet tässä pallean kohdalla. Ja saat ihan huokaista helpotuksesta. Saat tehdä juuri niin, että ei sun tarvitse lähteä puurtamaan, vaan saat aivan nautinnollisesti kulkea pitkin kehoasi, rajojasi. Ollaan ihan tässä rintalihasten kohdallakin. Mennään toiseen käteen ja vedät tänne sydämen päin niin, että ihan veret virtaavat ja imusuonet aukeavat ja nesteitä lähtee liikkeelle.
ei unohdeta toistakaan kättä. Vaan taas pyörit ja koe, tässä olen minä, ihmeellisesti tehty. Ja samalla voit ikään kuin piirtää itseäsi. Olethan sinä piirretty myöskin sinne Jumalan kämmenelle. Ja sitten lähdemme tänne niskan pohjaan. Siellä viivyt hetken aikaa. Ja oikein ojennat itsesi oman mittaiseksi. Sanotaanhan Jumalan sanassakin, että armosta olen minä, joka olen. Kohtaamme kasvot. Kasvothan ovat aivan herkimmät kohdat ihmisessä, jotka tiedostaa sisäisen tilasi. Ja kääntää hän Herrakin kasvonsa sinua kohden. Ja saat katsella hänen rakastavia, armollisia kasvojaan. Ja lopulta sivelemme myöskin täältä ihan päänahastakin, joka tietää, mitä sinulle kuuluu. Niin ihmeellisesti olet tehty. Ja tuot pehmeästi kädet alas. Anna ne riippua aivan rentoina ja vapaina. Ja jos tuntuu siltä, huokase helpoituksesta. Ja jos olosi vielä tuntuu hiukan jännittyneeltä, ota käteesi ja etsi herkin liike ja lähde vielä ihan taputtelemaan. Ja ihmetellen kuljemme taas koko kehon alueella. Tällä kohdalla olemme taas herkkiä, koska siellähän on elimiä, jotka pitää kohdata varovaisesti. Säädä kätesi niin, että rentoudut. Ja saat myöskin kohdata itsesi hellästi, herkästi ja armollisesti, niin kuin Herrakin kohtaa sinua. Voit rakastaa myös tällä tavalla kosketuksen kautta itseäsi. Laitat kädet taas siihen polvien päälle. Voit sulkea silmäsikin ja hengittää vapautuneesti ja ottaa vastaan tämä hetki ihan niin kuin lahjana. Ja saat siinä olla niin kuin todella hyvältä tuntuu. Nyt olemme olleet sopiva harjoitematkan ensimmäisellä pysäkillä. Hyvää harjoitematkaa sinulle siellä kotona sopivasti.